Moi, mitäs teille kuuluu? Hyvä, kiitos. Just tultiin sisään ja innolla odotetaan. Joo, hyvä, hyvä bilefiilis päällä ja kyllä tästä. Entäs tämän kevään suhteen, mitä on tiedossa? No nyt keskiviikko tulee uusi levy, että se on se jännittävin osuus. Ja sitten toivottavasti keikkoi koko ajan. Millainen se levy on? Se on monipuolinen. Siellä on nyt tullut semmoisia synapoppijuttuja enemmän mukaan ja sitten myös sellaista tiukkaa räimettä. Et se on aika oikeasti aika monipuolinen. Joo, kyllä me ollaan aika paljon saatu uutta kulmaa siihen mukaan ja jotkut saattaa ehkä vähän yllättyäkin, mutta me ollaan tosi tyytyväisiä ja innoissaan siitä. Onko kesäfestareista tietoa vielä? Mä en tiedä vielä, nyt ei ole päivitetty keikkakalenteria vähän aikaa, nyt koko ajan buukkaillaan. Entä oletteko ehtineet katsoa Idolsia? Joo, kyllä mä oon kattonut. Onko se kattonut? Joo, kyllä sitä on ihan pakollekin tullut välillä seurattua, mutta kyllä. Onko teillä jotain suosikkeja? Se oli hirveän sympaattinen se Lassi vai Lasse Lätsä. Joo, tosi sympaattinen. Joo, mä oon ihan Ellin kanssa samalla linjalla. Kaverilla on oma tyyli ja laulaa tosi hyvin, niin kyllä. Kiitoksia ja hauskaa iltaa. Kiitos, samoin.